suomalainen urheilija asettuu sinne viivalle yhtenä suurimpana voittajasuosikkina. Välierissä 7-8-5. Se oli kovin välieräaika sitten vuoden 1987. Reetta on hyvin kokenut kilpailija, mutta tämä on nyt aivan uusi tilanne. Tätä nautinnollista hetkeä varten on harjoiteltu vuosikaudet. Nyt oleellista vaan keskittyä vain ja ainoastaan siihen omaan tuttuun suoritukseen. Hurskeen lähtö on maailmanluokkaa, se tiedetään, ja Reetta tulee keskeltä erinomaisesti, tasainen rintamä, sieltä tulee, Hurske tulee edelleen kärjessä, ja Hurske tulee ykkösenä maaliin! Hurske tulee ykkösenä maaliin, katsokaa Hursketta, muut on tällä kertaa aivan mursketta, kun Reetta tulee, hän on Euroopan mestari, kestää paineet, ja aika 7-7-7 on jälleen kerran, kuudennen kerran tämän hallikauden aikana Suomen ennätys. Mihin paikkaan se tulee, ja sitten jälleen täsmätä se sivuaa sitä Suomen ennätystä, mutta Reetta Hurske on Euroopan mestari, ja millä tavalla hän kestää hermot tässä tilanteessa. Huikea urheilija, ja tämä palkitaan. Kertaalleen finaaleissa hän on ollut neljäs, silloin muutama sadasosa, mutta pitää kiinni ennakkosuosikin paineista, ja käy hakemassa sieltä Tuomas Alaselta tuon lipun. Hän on uskomaton.